Tervetuloa mukaan rauhalliseen istuen tehtävään kehon huoltoon, missä teemme puolen tunnin ajan kevyttä liikkuvuusharjoittelua sekä venytyksiä koko kropalle. Eli käydään sieltä ihan nilkoista päänuppiin saakka koko kroppaa läpi, niskahartiaseudun rentoutusta, vähän lonkkien liikkuvuutta. Tänään meillä on vuorossa. Tänään todellakin harjoitellaan istuen, joten tarvitset taas mukaan sen tukevan selkänojallisen tuolin ja siinä sopivasti tilaa ympärillä liikkua siinä tuolin ympäristössä. Minun nimi on Neppi, jos ei ole aikaisemmin tavattu ja ohjailen sinulle seuraavaksi tämän harjoituksen. Aloitellaan tästä näin tuoli etureunalta, tuu istumaan siihen ja laita jalat hieman leveämpää haara-asentoon. Haet sieltä hyvän ryhdikkään asennon selkä suorana, kädet voi olla hetken aikaa siinä sylissä. Tänään me aloitellaan lämmittelyä vähän, haetaan liikettä sieltä niskasta päin ja edetään sitten alaspäin. Eli ensimmäisenä liikkeenä lähdet sieltä kääntämään päätä puolelta toiselle. Kuulostele taas vähän jokaisen liikkeen kohdalla, että miltä se liike tuntuu siellä sinun kropassa. Tietenkään mitkään liikkeet ei saa aiheuttaa kipua ja ei väkisin väännetä sitten, koiteta mahdollisimman pitkälle viedä, että miten se luontevasti se kroppa tässä jumppahetkessä liikkuu. Hyvä. Pysäytä sitten katse suoraan sinne eteenpäin. Katso sinne alas lattiaan ja sitten vähän yläviistoon. Jos siellä on joku seinä ja kattolista justiinsa sopivalla korkeudella, niin ei tarvitse kattoa katsella, mutta vähän sinne yläviistoon. Eli niskaan tämmöistä kumarrus- ja ojennusliikettä. Koko ajan muistat koitetaan pitää sitä koko kroppaa rentona, että ei jännitetä mistään kohtaa. Hengitys kulkee siellä rauhallisesti mukana. Hyvä. Ja sitten pysäytät katseen sinne suoraan eteenpäin. Voit tuoda kädet ristiin sinne rinnan päälle ja sieltä lähdetään tekemään vartalon kiertoa puolelta toiselle. Kädet siellä rentoina siihen saakka, kun se kroppa hyvin kääntyy. Haetaan selälle pehmeätä liikettä tässä. Hyvä. Ja sitten pysäytät paikalleen, tuo kädet ensin syliin, kurotat etuviistoon pitkälle ja takaisin. Pitkälle kurotus ja takaisin. Toinen käsi voi hyvin nojata vaikka sinne reiteen polven päälle, antaa sieltä vähän tukea liikettä tehdessä. Rauhallisesti aina ojennat selän, tuot takaisin suoraksi sinne ylös ja sieltä sitten taas kurotus. Hidastetaan liikettä vielä vähän niin, että kurotat pitkälle ja vähäksi aikaa pysähdytään sinne lapaluun takana. Saatat tuntea venytystä olkapään takana ja toiselle puolelle. Kurotus ja pysäytät siihen. Hyvä. Ja sitten takaisin. Nyt vähän yläviistoon kurotus. Näissä käsien liikkeissä tietenkin, jos sinulla on olkapäissä mitään kipuja, vanhoja vammoja ollut ja käden nosto ei vaikka onnistu ihan niin ylös, niin nostat siihen saakka, sillä kivuttomalla liikeradalla tehdään liikettä, eli voit jatkaa hyvin siellä matalemmalla tasolla sitä kurotusta. Mutta jos se käsi nousee ihan hyvin, niin nostat sinne vähän yläviistoon. Ja taas me pysäytetään se liike. Kurotat sinne yläviistoon, toinen käsi tai kyynärvarsi ihan voi nojata nyt sinne reiteen. Pysäytetään hetkeksi aikaa. Kiinnitä huomiota siihen, että se venytettävän puolen pakara, lantio siellä toisella puolella. Voit ajatuksissa vielä oikein työntää sitä, painaa pakaraa penkkiä vasten pehvaa sinne, ettei se lähde tänne mukaan, vaan haetaan sitä venytystä koko matkalle sinne kylkeen ja alaselkään. Hyvä. Ja sitten toinen puoli. Kurotus pitkälle. Vähän sinne etuyläviistoon. Ja taas ajatuksissa, että se kankku ei lähde sieltä mukaan, vaan painat sitä oikein sinne vastakkaiseen suuntaan. Ja saadaan se venytys sinne kyljelle
Vähän sinne lannerangan puolelle saakka sinne alas. Hyvä. Ja sitten taas ojennat selän suoraksi. Pyöritetään hartioita taaksepäin rauhallisessa tahdissa. Ja sitten takaa eteenpäin. Pyöräytykset sieltä. Hyvä. Ja päästetään kädet sinne rennoksi. Ojennetaan selkä taas ensin suoraksi. Tehdään uudelleen vartalon kierto ja nyt ne kädet on siellä sylissä tai otat niitä käsillä vähän tukea sieltä reiden ulkosyrjästä. Eli selkä suorana, käännytään. Voit ottaa käsillä tukea reiden ulkosyrjästä tai sieltä ihan tuolin selkänojasta ja käännyt katsomaan sinne tuolin taakse. Pieni pysähdys siellä ja sitten toiselle puolelle. Käännös joko tuolin reunasta tai jos saa sen käden sieltä selkänojaan ja haetaan niskaankin sitä kiertoliikettä, katsotaan sinne taaksepäin. Pieni pito siellä. Ja sitten takaisin. Ja uudelleen toinen puoli. Siihen saakka taas meet, mikä tuntuu sinulla siellä selässä hyvältä. Ja niin, että saisit pidettyä just sen kropan, sen tuntuman siellä kropassa rentona, ettei tarvi jännittää väkisin vääntää mihinkään saakka. Hyvä. Ja sitten takaisin taas. Pysähdy sinne paikalle. Tee nyt pientä liikettä, pientä kiertoa. Katse suoraan eteenpäin. Ja sieltä olkapäätä vuorotellen eteenpäin. Haetaan hieman sinne niskalle liikettä niin, että me tehdään kiertoliikettä, tuodaan kädet sinne syliin tai rinnan päälle. Pidät nytten katseen siellä ihan paikallaan, eli pää ei lähde mukaan. Ja sieltä lähdet tekemään kiertoliikettä puolelta toiselle. Nyt kierto tulee taas siinä ihan paikallaan. Samalla kun me pidetään se pää paikalla, niin tässä tulee just sinne niskan puolelle sitten vähän liikettä. Hyvä. Ja sitten pysäytys ja sieltä uudelleen. Nyt käännetään pelkästään päätä puolelta toiselle. Hyvä. Pysäytä taas katse sinne paikalleen. Ja nyt me tehdään semmoinen pieni sateenkaaren seuranta, vai miksikä sen sanoisi. Eli käännät katsetta vaikka ensin vasemmalle päin. Pieni käännös, ei mennä ihan ääriasentoon. Ja sitten sieltä katse seuraa, leuka nousee vähän ylöspäin. Ei voimakasta taakse taivutusta, niin tullaan tänne toiselle puolelle. Ja sieltä taas ajatuksena, että katsoisit semmoista isoa sateenkaarta, seuraisit katseella. Haetaan sinne niskalle liikettä. Tehdään vielä pari kertaa rauhallisessa tahdissa liike. Hyvä. Ja sitten tuot katseen sinne suoraan eteenpäin, päästät kädet sinne rennoksi. Voit tuoda jalkoja vähän lähemmäs toisiaan, niin käsillä on siinä hyvä tila liikkua, hyvä tila heilua siinä. Eli nyt me tullaan hieman eteenpäin, nojaat sinne vartaloa pieneen kumaraan, mutta koitetaan kuitenkin pitää se selkä suorassa, ettei mentäisi tällä tavalla, vaan että se nojaus eteenpäin tulisi sieltä lantiosta. Eli pieni nojaus eteenpäin ja sieltä käsien heilautus yhtä aikaa eteen ja taaksepäin. Noin. Ja sitten taas ojennat selän suoraksi. Tuodaan kädet sinne syliin. Käännänkin oikeastaan tuolia vähän toisinpäin, niin saan itsekin kädet liikkumaan sieltä. Hyvä. Eli sieltä kädet jalkojen päälle ja sieltä pyöristetään alaselkää, työnnetään käsiä sinne eteenpäin. Leuka tulee lähelle rintaa. Me pyritään nyt tällä liikkeellä hakemaan sinne
alaselälle, ristiselälle liikettä, eli pyöristystä ja notkistusta. Samalla kun lähdet tekemään tätä liikettä, niin otapa ajatukset ihan sinne lantioon. Eli lantio, kun pyöristät selkää, niin lantio kallistuu taaksepäin. Eli tulee vähän semmoinen ajatus, että jos sinulla olisi häntä, niin häntä sieltä häntäluuluota, niin vetäisit sitä häntää sinne koipien väliin. Ja sitten kun ojennat sitä selkää, niin lantio kallistuu siinä tuolilla istuessa eteenpäin. Alaselkään tulee ehkä notkoa ja sitten tässä kohtaa se Suomen pystykorvan pöyhkeä häntä nousisi tuolta oikein niin kuin kunnolla pystyyn. Haetaan sieltä sinne lantioon lannenrankaan siis sitä liikettä. Eli jatketaan liikettä, pyöristät selkää ja notkistat. Ja just, että ei ainoastaan se ajatus siellä selässä, vaan ajatuksena, että se lantio siellä kallistuu eteenpäin ja taaksepäin. Seuraavalla ojennuksella voit vähän aktivoida vielä enemmän sitä yläselkää, eli tuo kyynärpäät sieltä kylkien vierestä taaksepäin ja vedät lapaluita sinne lähemmäs toisiaan. Nosta katsetta hieman sinne yläviistoon. Ja sieltä pyöristys. Voi nojata sinne taaksepäin ja notkistus. Vielä kerran. Pyöristys ja notkistus. Hyvä. Sitten pysäytät katseen sinne suoraan eteenpäin. Tuot ajatukset, että jos tunnistat, missä on istuinkyhmyt siellä lantion takana siellä pakaran, missä ihan takareidet kiinnittyy sinne lantioon, niin lähdetään nostamaan nyt puolelta toiselle. Haetaan liikettä, pientä rutistusta sinne kylkeen. Nostat aina sieltä, että se toisen puolen kankku nousee ilmaan, sieltä istuinkyhmy nousee ylös. Hyvä. Sieltä vuorotellen. Noin. Jätetään taas paino sinne kummallekin kankulle. Ja nyt me lähdetään tekemään lantion pyöritysliikettä. Eli sama juttu kuin äskeisessä liikkeessä me oli se lantion kallistus eteenpäin ja taaksepäin. Voit sitä ihan pelkästään tässä selkäsuorana koittaa sieltä hakea. Ja sitten tuo äskeinen liike, eli me nostettiin vähän, paino siirtyi sinne toiselle puolelle. Niin nyt lähdetään tekemään sitä lantion pyöritystä tietoisesti niin, että sieltä aina menee paino toiselle lonkalle, sitten sinne taaksepäin, lantio kallistuisi taaksepäin, häntä koipien väliin, sitten toiselle, sitten tullaan tänne eteen ja sitten uudestaan. Jatka omaa tahtia. Voi olla hankala, jos siellä selässä on jäykkyyttä, niin alaselän puolella niin tämän liikkeen hakeminen ja se tuntuman löytäminen voi ottaa oma aikansa, että älä huolestu siitä, mutta haetaan sieltä ajatuksena, vaiha suuntaa sitten, niin haetaan sitä liikettä sinne lantion seutuun ja alaselkää. Hyvä. Noin, pysäytetään liike sitten paikalleen. Nyt se lantio jää sinne paikalleen ja lähdetään hakemaan liikettä sieltä vartalon kierrot, ympyrät. Ajatuksena se pää siellä tekee mahdollisimman isoa ympyrää. Ensin mennään toiseen suuntaan ja sitten palataan toiseen suuntaan. Hyvä. Pysäytä liike sinne keskelle. Seuraavaksi tehdään hieman lonkkien liikkuvuusharjoituksia. Tuo jalat ensin sinne yhteen ja sieltä haetaan avauksia. Vuorotellen
tuot jalkaa sinne ulos saakka ajatuksena, että sä työnnät sitä polvea ulospäin sinne niin pitkälle kuin se menee ja niin, että se tuntuu siellä lonkan seudussa nivusissa hyvältä. Vuorotellen avaus. Hyvä. Vielä kerran. Ja pysäytys. Sitten tuodaan lonkkaa tänne keskilinjan puolelle. Samalla nostetaan sitä jalkaa. Eli nostetaan toista jalkaa toisen päälle. Voit auttaa käsillä, jos tarvitsee. Tehdään vuorotahtiin. Tai sitten voit ojentaa niitä jalkoja ja tehdä sen jalan noston toisen päälle siellä alempana. Kumpi tuntuu sopivammalta sinun lonkkien ja polvien liikkuvuuksille, mutta todellakin voit hyvin tehdä sen noston tässä niin, että autetaan sieltä käsillä sitä jalkaa. Huomioiden taas, jos on vaikka jotain liikerajoituksia vielä siellä lonkkien puolesta, mitä pitää huomioida vaikka lonkkaleikkauksen jälkeen, niin huomioit ne tietenkin tässä. Tarvittaessa voit pitää taukoa vaikka tämän liikkeen aikana, jos ei ole sopiva liike sinulle. Hyvä. Ja sitten vielä kerran nosto. Pysäytä liike siihen, toinen jalka jää ylös. Ota polven takaa kiinni, vedät sieltä ja ojennat selkää suoraksi. Tässä kohtaa siis ajatuksena, että jos jalka on tässä, me ollaan tässä asennossa, sieltä selästä ojennus ja samalla hieman. Eli täältä ristiselkää koitat saada ojennettua ryhdikkääksi asentoa. Pieni pito siinä. Hyvä. Päästä jalka takaisin alas ja vielä toinen puoli sieltä nosto. Ja se sama selän ryhdistysliike sieltä. Pidetään hetken aikaa tässä. Hengitys kulkee siellä rauhallisesti mukana. Noin. Ja sitten tuot jalat sinne yhteen, nilkat yhteen. Sieltä avataan jalkoja auki ja yhteen. Voit käsillä avittaa liikettä, vähän tukea sitä vaikka yhteen tuontia. Haetaan sieltä lonkille sitten avausta. Saatat tuntea siellä pienen venytyksen siellä sisäreiden puolella nivusissa. Hyvä. Ja sitten pysäytetään jalat sinne paikalle. Voit vähän heilutella, ravisutella jalkoja. Seuraavassa liikkeessä sitten lähdetään sinne takareiden ja pohkeen seudulle hakemaan liikettä ja pientä venytystä. Mä käännän tuolia taas vähän toiseen suuntaan. Kantapää sinne lattiaan ja käsillä sieltä kahmastaan kummaltakin puolelta. Eli kantapää lattiaan ja sieltä eteen taivutus. Samalla kädet kahmasee sieltä sivukautta. Hyvä. Vielä kerran kummallekin puolelle. Tässä eteen taivutuksessa ei tarvitse mitenkään mennä sinne syvälle saakka. Koitetaan taas se liike tehdä sieltä lantiosta selkää siinä määrin suorana, kun se helposti pysyy. Mutta jos ajatuksena on se, että nyt täytyy sinne ihan matalalle saakka mennä, niin ei tarvitse. Pysähdytään sitten hetkeksi aikaa sinne ylös. Nyt me tuodaan toinen jalka sinne suoraksi, toinen jalka jää koukkuun. Sieltä lähdet koukistamaan ja ojentamaan nilkkaa. Pidetään se polvi suorana siltä puolelta, kumpi jalka siellä töitä tekee. Hyvä. Pysäytä liike niin, että nilkka on ojennettuna. Ojenna selkää suoraksi. Ota tukea käsillä siitä koukussa olevasta polvesta tai reidestä ja taivutat vartaloa sinne eteenpäin. Haetaan venytystä sinne takareiden puolelle. Nilkka on ojennettuna sieltä.
polven taakse, takareiteen olisi tavoitteena saada se venytys tuntumaan. Ja tässä sen verran meet sinne kumarempaa asentoa kuin mikä tuntuu, että saat sen venytyksen siellä tuntumaan. Toisilla se voi tarkoittaa sitä, että täytyy olla vaikka kyynärnojassa tässä tällä tavalla etukumarassa tai sitten vähän ylempänä. Pidetään venytys vielä hetken aikaa. Hyvä. Ojenna selkä suoraksi. Tuo jalka koukkuun ja toinen puoli. Polvi suoraksi. Nilkka ojennettuna. Ojennat selkää ensin täältä ryhdikkääksi ja sitten taivutat sinne eteenpäin. Nojaa käsillä vaan siihen. Voit nojata siihen justiinsa koukussa olevaan polveen. Siitä saa hyvän tukevan asennon. Voi laittaa kyynärpäätä siihen polvea reittä vasten, jos se tuntuu sopivalta venytyssyvyydeltä. Hyvä. Ja sitten ojennat selän suoraksi. Voit tulla vähän taaksepäin siinä tuolissa istumaan. Pyöräytä samalla hartioita muutaman kerran. Ja sieltä nostelet kantapäitä ja varpaita lattiasta ylös. Jätä kädet rennoksi siihen paikalleen. Ja vielä nostat sieltä kantapäitä ja varpaita. Hyvä. Pysäytä nilkkojen liike sinne ja liuutat jalkaa eteenpäin ja koukkuun. Nyt haetaan polvelle sitä mahdollisimman suurta liikelaajuutta, että kuinka pitkälle. Koitetaan aina polvi suoraksi täällä edessä ja sitten tuot polvea koukkuun sinne tuolin alle siihen saakka, kun se helposti menee. Eteen ja taakse. Hyvä. Pysäytä jalka paikalleen ja sitten sama juttu toinen puoli. Ojennus ja koukistus. Hyvä. Ja sitten pysäytät jalat sinne vierekkäin. Venytetään vielä vähän, haetaan nilkkoihin liikkuvuutta tässä kohtaa. Eli tuot toista jalkaa hieman sinne tuolin alle enemmän. Siihen saakka, että saat pidettyä sen kantapään lattiassa. Ja sieltä kumarrutaan vähän eteenpäin ja takaisin ylös. Eli voit tehdä sen kumarruksen niin, että kädet on ihan siinä sylissä ja sieltä vaan vartaloa kallistamalla paino siirtyy sinne päkiän etupuolelle. Kantapää pysyy lattiassa, saadaan sinne nilkkaan liikettä. Akillesjänteessä saattaa tuntua vähän venytystä, mutta sieltä ja ylös. Tai jos haluat, voit ottaa käsien kurotuksen siihen liikkeeseen mukaan, eli kädet kurottaa sinne eteen aina. Se käsien kurotus saattaa vähän tuoda siihen sitä tai helpottaa hahmottamaan sitä eteenpäin taivutusta, kun koittaa vaan käsillä kurottaa mahdollisimman pitkälle. Hyvä. Ja sitten seis, tuo jalkaa eteenpäin, nostele siellä vähän, keinuttele jalkapohjia lattiaa vasten kummatkin, kantapäät, varpaat siellä nousee. Hyvä. Ja sitten se toinen jalka, liuutat sitä taaksepäin siihen saakka, että kantapää pysyy edelleen siellä lattiassa ja se tuntuu vähän semmoiselta ehkä jäykältä kohdalta, mutta tietenkin semmoiselta, ettei kipua tunnu siellä missään nilkan alueella. Voit taas pitää tässä ihan vaan paikallaan tai sitten otat sen ihan vartalon taivutuksen eteen ja taakse tai sitten kädet mukaan, kurotus ja takaisin.
Muutamat kurotukset sieltä vielä. Hyvä. Ja sitten pysäytät liikkeen, tuo jalat vierekkäin ja uudelleen sieltä nilkkoja liikkeelle, nostat kantapäitä ja varpaita. Seuraavaksi ojennetaan sitten vähän toista jalkaa suoraksi ja siellä teet pientä pyöritystä nilkalle. Kuulostelet, miltä se siellä nilkassa tuntuu. Ja toiseen suuntaan pyöräytys. Hyvä. Laske jalka takaisin alas ja sitten toinen puoli. Pyöritykset sieltä. Ensin toiseen suuntaan ja sitten toiseen. Hyvä. Ja pysäytä tuot jalat sinne paikalle. Seuraavaksi haetaan vähän lonkan koukistajille liikettä ja venytystä, eli me käännytään tuolissa sivuttaissuunnassa. Tuut siihen tuolin etureunalle istumaan, otat selkänojasta tukea ja siirryt tuolin etureunalla istumaan niin, että se ulompi jalka siinä tulee sieltä tuolin reunan ulkopuolelle. Voit vähän kallistaa vartaloa sinne selkänojan suuntaan niin, että on varmasti se istumatasapaino tuntuu varmalta, ettei siitä pääse keikkaamaan tai putoamaan. Sieltä me liuutetaan jalkaa taaksepäin. Pieni pito siellä. Ja sitten takaisin sinne eteen toisen viereen. Hae sitä sinulle sopivaa liikelaajuutta tähän liikkeeseen, kuinka pitkälle voi viedä sitä jalkaa ja sitten tuoda sieltä takaisin. Tämä liikkuvan jalan nilkan asento, voit kokeilla kumpi tuntuu hyvältä, että mitä jos ojennat sitä nilkkaa sinne siellä takana ollessa tai niin, että pidät sitten nilkan koukussa, että se päkiä on siellä lattiassa koko ajan. Sieltä takaisin ylös ja sitten takaisin sinne taakse. Tehdään vielä kerran se liike, että se jalka tulee sinne eteen ja sitten takaisin tänne ja pysäytät siihen sinulta sopivalta tuntuvaa kohtaa, missä tuntuu siellä etureiden yläosan puolella lonkan koukistajissa täällä venytys. Pidät selkää suorana, hartiat rentoina. Voit vaikka vähän nojata taaksepäin, sillä saatat saada tehostettua sitä venytystä. Pieni pito tässä ja sitten nostetaan kättä etukautta ylös ja sitten takaisin alas. Hyvä. Etukautta ylös ja sitten alas. Seuraavalla käden nostolla voit tehdä samanlaisen tai sitten ympyrä sieltä. Vartalo kääntyy hieman sinne mukana ja käsi tekee ympyrä. Uudelleen sama etukautta ylös ja sieltä vartalon kierto ja käsi tekee ympyrän. Hyvä. Vielä kerran sama nosto, ympyrä ja palautus. Tuota jalat vierekkäin. Voi auttaa kädellä nostamaan ja sitten käännytään toiselle puolelle. Sama juttu vielä toiselle puolelle jumpan päätteeksi. Eli sieltä tuki selkänojasta siirryt penkin reunalle istumaan. Liuutat jalkaa sinne taaksepäin. Ensimmäisillä kerroilla voi tehdä vähän lyhyemmän liikkeen. Eli liuutat sinne taaksepäin ja tuot takaisin viereen. Tällä ylimääräisellä kädellä voi ottaa vaikka siitä tuolin kulmasta tukea. Saa sitä asentoa semmoiseksi varman tuntuiseksi. Taaksepäin ja takaisin viereen. Pyri pitämään tässäkin liikuttaessa se selkä suorana. Hyvä. Ja sitten seuraavan taakseliuutuksen kohdalla me jätetään se jalka sinne paikalleen.
lonkan koukistajien venytykseen, jäädään hetkeksi aikaa. Siinä rento asento, voit nojata sinne taaksepäin. Ja sitten se kädennosto etukautta ylös ensin ja alas. Ja todellakin siihen saakka, mikä on se kivuton olkapään liike. Jos käsi nousee ihan niin, että se olkavarsi tulee sinne korvan viereen, niin hyvä. Mutta jos se aiheuttaa kipua, niin älä väkisin väännä sitä kättä sinne ylöspäin. Hyvä. Ja sitten vielä, jos äsken teit toisella puolella ja tämä olkapää on saman parinen, niin otetaan se ympyrän piirto sinne mukaan. Eli etukautta ylös, sieltä vartalo kääntyy sinne, olkapää kääntyy sinne hieman mukana liikkeessä. Eli liike ei pelkästään tule sieltä olkapäästä, vaan haetaan sinne selkärankaan myös kiertoa. Hyvä. Ja vielä kerran etukautta ylös, ympyrä sieltä. Hyvä, noin. Ja tuo jalka liuutat sieltä toisen viereen, käännyt istumaan siinä tuolissa. Voit vähän taputella, ravisutella sieltä jalkoja, hakea pientä kiertoa sinne selälle, vähän pyörittää hartioita, näin. Siitä tuli valmista meidän rauhallisesta kehonhuollosta istuen. Mielelläni kuulen, että miten liikkeet tänään, miltä ne tuntuu kropassa, niin voit laittaa kommenttia sinne videon alle. Kiitos taas kun olit mukana ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!